niin, tässä vielä ollaan. Kauppareissu on tehty. Kohdin ykkösestä ei mitään tullu. Aika latteet oli tunnelmat ja nämä. Ne, mitä siellä sitten oli myynnissä, niin oli aika latteesti oli myynnissä tavaraa. Ja... Tämmöstä ei sieltä oikeastaan mitään hirveästi mitään erikoista sitten. Nyt tällä kertaa sitten sieltä sitten putkahtanut meikäläisen matkaan. Ja sitten mä kävin tossa Klaas Ulssonilla. Mitäs Ulssoni tarjoili meille? No se tarjoili tämmösen. Tämmösen. Powerbank. Onks tää nyt Powerbank? 6700 mAh akku. Tällä voi kolme kertaa voi ladata akkua tällä powerbankilla. Aina nämä lataukset täyteen, niin tää on nyt passeli meikäläiselle, että kun kulkee kännykät ja tabletit mukana, niin jos akku lähtee loppumaan, niin voi laittaa latautuun, sitten voi laittaa tablettia yhtä aikaa, kännykkä ja tablettia yhtä aikaa, niin tää on ihan loistava. Tää on ihan ehdoton pyöräilyssä mukana sitten olla. Hyvä olla tämmönen, kun pyöräilee, niin ottaa mukaan pyöräilyyn, kun kesällä pyöräilee tässä. Tämmönen tuli ostettua. Ei mitään sen kummempaa ja kaupassa käyty, se on siinä. Siinä sitten oli, tää oli 20, tää oli 20, ei oo paha hinta tämmöisestä, minä voi kolme kertaa akkua ladata täyteen, niin ei oo paha tällaisesta 20 ja sellaista, ja ulkona tuulee aika villisti tuulee, kyllä tuntee autossakin, kun autolla kulkee, että ottaa jo autoonkin vähän toi ohjaukseen toi tuuleminen, ja polkupyörään se varmasti ottaisi toi tuuli, kun tuulee, joo. Sitten eilen löydettiin vähän noita vanhoja juttuja ja tässä on, harmi kun tässä ei ole mitään vuosilukua. Tässä ei ole mitään vuosilukua. Että monenko, minkä ikäisenä meikäläinen on tämän tehnyt. Lumiukkoust. Tämmönen lumiukkoust. Meikäläinen on tehnyt tällaisen. En tiedä sitten monenko ikäinen mä oon ollut, kun mä oon tällaisen tehnyt. Nimi vaan lukee täällä. Sisällä, että olen tällaisen tehneet. Mikähän, onko tämä lumiukko vai mikä tämä sitten meinaa olla? Mutta tämmöisen on pikkupenskana tehnyt, että onko sinulla tällaisia sinun tekeleitäsi enää tallella vai onko kaikki heitetty menee, mitä olet koulussa ja pikkupenskana tehnyt. Meikä sieltä löytyy tämmönenkin. Joo. Mitäs sinulle kuuluu? Minulle kuuluu hyvää. Katselin, kuin ulkona tuulee. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän. No ei vaiskaan. Nyt vain lapsettaa. Lapsettaa. Lauantain tanssii vaan. Joo, tämmöstä. Meikäläinen tosta kohta... Lähtee syömään pizzaa ja sitten me tehdään noita täytettyjä tomaatteja, missä on riisiä ja sitten siinä on spagettikastiketta yhdistettynä, niin tällaista tällä kertaa ja ei muuta kuin oikein mukavaa lauantaita kaikille tuulista, oikein myrskyivää sellaista, toivottavasti ei sähköt mene. Mutta muuten ilma on muuten mahtava, mutta toi tuuli on semmoinen, että se on pyöräilijän pahin vihollinen tuuli. Kyllä lähtee pyörällä nurin, jos lähdet fillaroimaan ja tuulta vastaan, kun vedät, niin kyllä sinä hiki lentää ja hermat on kireillä, kun tuulta vastaan joudut vetää. Jos sä päin tuulta ajat, niin kyllä ottaa ohjaustanko, jos se tulee suoraan sua päin naamaa. Onneksi on kuntopyörä tällaisille tuulisille ja sateisille ilmoille, että kuntopyörä se paras mahdollinen tällaisella on. Sanokoot mitä sanokoot, mutta meikäläinen ei tuulisella säällä pyöräile, ettei vaan ole ojassa ja tuu vahinkoa, että tuuli heittää meikäläisen nurin, niin siinä sitten ollaan. Tämmöstä. Ei muuta kuin mukavaa päivän jatkoa teille kaikille ja kattelee näkyllään ja kuulostellaan tätä, että miten tästä menee. Meikäläinen lähtee kohta sapuskamaan, vähän perunansalaattia ja pizzaa naamariin. Sanokoot mitä muut sanokoot, että rasvasta taas niin, että napa vetää, mutta ei voi mitään, sellaista selämää on.
ei kun muuta kuin se on halipatsui ja kaikille näille, että nähdään tai se katsellaan uusissa videoissa, että mitä lauantai tuo tullessaan. Toivottavasti on hyvä lauantai. Ja pyöräile pirusti, jos tykkää tuulisella ilmalla pyöräillä ja liikkua. Liikuu niin paljon kuin sielu sietää. Ei muuta kuin näihin puviin, näihin tunnelmiin täältä tähän.